Moi taas. Mä jäin miettimään, että mitkä on semmosia asioita, mihin ehdottomasti sit kannattaa kiinnittää huomioon silloin juhlatilaa varatessa. Ja tässä on niin kun nyt ne, mitkä mulla jäi parhaiten mieleen. Ensimmäisenä budjetti. Budjetista kannattaa aloittaa, koska sitten osaa vähän sanoa, että kuinka isoa juhlatilaa voi etsiä, missä päin, minkä tyylistä. Niin budjetti on mun mielestä ehdottomasti ensimmäinen. Ja sen jälkeen, ja samaa aikaa, niin mä miettisin sitä fiilistä tai sitä vibaa. Että mitä siltä juhlatilalta haluaa, että kuinka, haluatko sä jotain rustiikkiä tai maalaisromanttista, vai olisiko se enemmän sellainen moderni juhlatila, industriaalinen, että minkä tyylinen juhlatila, ja sitten se menee sitten rinnakkain sen budjetin kanssa, että tämän tyylistä etsitään ja tähän riittää budjetti. Kakkosena ehdottomasti jäi catering mieleen. Ja cateringilla mä mietin nyt siis sitä, että kannattaa miettiä sitä, että haluuko itse etsiä cateringin vai haluuko, että se tulee sen paikan kautta. Jos se tulee sen paikan kautta, niin siinä on totta kai pluspuoli se, että sun ei tarvitse itse hirveästi miettiä sitä, että mistä se ruoka tulee ja kilpailuttaa mitä eri cateringejä. Mutta sitten taas, jos tykkää tommosesta, niin siinä on omat puolensa, että sä voit itse valita cateringia, tutustua heidän menuisiin ja sitten kilpailuttaa eri catering-vaihtoehtoja. Mutta se oli ehdottomasti mun mielestä numero 2, että tosi iso osa siitä illasta yleensä on se, että istutaan pöydissä ja kuunnellaan puheita ja syödään ruokaa, niin sitten se olisi kiva, että se ruoka maistuu hyvältään oman tyylistä. Ja cateringkeja löytyy tosi paljon erilaisia, että haluuks fine diningia vai haluuko enemmän jotain kotiruokatyylistä. Et siinäkin niin on plussat ja miinukset, että tuleeko juhlapaikalta catering vai ei. 3. mulla jäi mieleen se, että kannattaa tarkistaa, että tuleeko juhlapaikan kautta juotavat vai saako ne tuoda sinne itse. Tässä sama juttu kuin cateringin kanssa, että jos ne saa tuoda itse, niin siinä on paljon enemmän vaikutusvaltaa ja siinä kyllä ehkä sitten varsinkin Suomessa säästää vähän rahaa. Mutta sitten taas ne juomat pitää sitten itse hankkia jostain. Ja sitä kannattaa miettiä, että onko mahdollisuus lähteä hakemaan vaikka jostain naapurimaasta juotavaa tai ei. Mutta kannattaa ehdottomasti miettiä sitä. Ja sitten taas jos ne tulee sen tilan kautta, niin se on taas yksi asia vähemmän mitä miettiä. Ja häiden suunnittelussa tulee ihan sika paljon mietittävää, joten niissäkin on omat plussat ja miinuksensa.